No niin. Jaha. Mitäs tuolla näkyy? Mennään kohta katsoa sisältä, mutta siellä on iso tuommoinen uusi testamentti. Siitähän Markokin puhui muuten. Onpa hieno juttu. Viedään muutama kynttilä sinnekin, mutta ensin tulee tonne. Ja tässä on sitten se vuokra. Varausosa. Tuollahan selvittää, alkaa aurinko paistaa. Hetkinen, tänne on tullut toinen puuvaja. Niin, kun ne purki sen sieltä, kapuhan se muistaa, kato jouku. Nehän purki sen sieltä, kun mennään tietä tuonne toiseen päähän. Mistä tultiin, kapu, muistattaessaan? Siinä kato, piettiin taukoa. Aha, laituri on vetty kuiville. Sitä ne ei aina muistanut tehdä. Joo, ne on tänne pystyttänyt. Tännehän ne toi tuon sitten tuon puuliiterin toisen. Kyllä. Joo. Kovin on hiljainen luonto, mutta niinhän se on. Sehän me huomattiin vaimon kanssa siellä Rokuan luonnonpuistossa oltiin muutama päivä sitten. Ja samoin siellä Tiilikkajärvellä. Näin vähän puita täälläkin. On ollut laiskaa väkeä. Ei tule mitään. Ei tule mitään tästä. Pitäis kurssittaa kurssille. Ja täällä on kaikki huishais nämä askiat jätetty. Mitä tää tämmönen homma on? Joku tuonut tänne valakean kuitenkin ja samppua unohtanut. Palmoliveä. No kyllähän mullakin oli tuolla mukana, mutta eihän tää vadit on hävinnyt. Sähän me todettiin jo viimeis, että mites täällä hormipadassa puolillaan. Niin no, se on tietysti jos pakkaset tulee, niin ne on ajatellut, että sitten ne ei väkeä tule. Mutta kyllä tää on kaikki niinku huishais jätetty tähän ja vateja on liian vähän. Mateja on liian vähän. Tänne nyt valakeat äkkiä. Haetaanpas puita tuolta reilusti. Joo. Otan nämä kynttilät tähän näin. Ja nyt puita. Puita reilusti saa. Kunnon tulet kun haetaan. Katsotaan mikä siellä puutilanne on. Vastallakin joku on kylpenyt. Tuo on tuossa törkeästi tuohon joku telo itsensä. Minkä takia täällä tehdään tämmösiä esteitä? Tai mikään esterata ole kuitenkaan. Ihan ihmeellistä. Joo. Joo, Särkkäjoelle. Tostahan mä silloin pari vuotta sitten vaelsin sinne Särkkäjoelle. Ja katsotaan sitä uutta liiteriä. Onhan täällä hyvin. On tuohikoivua. Tuohikoivua löytyy. Kyllä täällä kelepaa olla. Täällä on sahat. Täällä on vielä enemmän ja paremmin puuta. Ai että. Koivupuuta oikein onkin. Otetaanpa sitä sylillä. Nyt lähdetään hommiin. Pysy kanavalla ja kohta mennään syömään. Thank you.
No niin, siellä varmaan nyt ruoka jo valmistuu. Mennäänpäs äkkiä kahtoo. Ei nyt kerkee. Nyt ei kerkee ottaa tuosta edes noita. Hirveä kiire on, eläkeläisten kiire. Ne on nämä. Kyllähän työ tiedätte, tai jos ette tiedä, niin tuutte tietämään, kun se on tätä näin. Ettei vaan täällä ole hyvää tuoksua ainakin. Vai että. Ettei vaan pohjaan palannut. Soijariisipata. Mikä täällä on tilanne? Ai ai ai, se on siinä ja siinä. Nyt pitää sekoittaa jo kiireesti. Se on kiireesti nyt sekoitettava. Ei ollut onneksi. Hyvin on hautunut. Mä osasin ajoittaa kyllä ihan oikein. Panin makaronia tänne sekaan. Joo, ei mitään hätää. Meinasin, että palaa pohjaa. Ei se tässä niin kovin kuumaksi pääsi kuitenkaan. Mitäs tänne muuta tippu? Vaikka ja mitä. Ei ainakaan ruutulippu. Tällä kertaa. Joo, no nyt on viritelty. Vähän valakeita vielä tänne, niin sit aletaan syömään. Meneekö linssi huuru? Taitaa mennä. Huure ja huuru. Se on näin. No niin. Täällä syödään. Saunassa on tuli. Täällä on valaistus. Pihalla hämärtyy. Niin kuin näette. Vaimolle laitoin muutamia kuvia tuossa noin. Tällä mahtavalla nokialaisella. Mä tiedän näkyykö tuosta, mutta pihapiirin kuvia ja mitä tuossa nyt noita on, rantasaunan kuvia ja itse tästäkin mökistä, joo. Kyllä, päivä oli ihan mahtava sikäli. Aamulla tosiaan oli pakkane. Tää otsalla varmaan häikäisee. Pakkane oli aamulla. On sitä pakkasta ollut aikaisemminkin, mutta nyt oli niinkun silleen vähän enempi, että oli auton ikkunatkin aika jäässä, vaikka aiku eilhän ollut. Mutta mä puhun omilla. Meillä oli lämmityksessä auto. On se varmaan ollut kymmenkunta kertaa tässä jo syksyn aikana. Mutta silti oli vähän jäässä ikkunat, vaikka se 1,5 tuntia oli täydellä teholla. Hyvä termari tuo, kun vielä on kuumaa. Vaikka ei ole villasukassakaan, niin kuin mä yleensä pidän villasukassa. Myöhemmin kuolta lähdettiin liikkeelle. Tai 10 vaille. Vaimo kun menee 6 töihin ja tekee nyt 4 tuntia vaan poikkeuksellisesti. Niin mähän kävin juokselen sinne ja huomasin, että tassu livettää. Lenkkikenkä lipsuu. Lenkkikenkä ei oikein pitänyt. Suti. Mähän olin niinku aikeessa lähteä heti 7 jälkeen. Aikomus olisi, että mä olisin mennyt Varkauden ABClle syömään 2 euron aamupullo 10:00. 10:00 asti sitä saa sitä puuroa ja no, kattelin vaan netistä sitten, että no, mikä se on temperature maantiellä. Ja tilannehan on syksyllä aina se, että ilman lämpötila on paljon lämpöisempi mitä tienpinta. Keväällähän se on päinvastoin taas. Niin. Oli kylmää ja pitkään kesti, että oli miinusmerkkistä asfalttia ja
ajattelin, että kyllä mä sitten lähden, kun se on tuota plussalla. Tai nollaa menee se, nolla riittää mulle. Nollaa menee tienpinta, niin sit mä lähden liikkeelle ja mä söin sit se aamupuuron 10 aikaa vielä tukikohdassa ja sitten vasta lähdin liikkeelle silleen, että tuota, se kello taisi olla jotain, joku, ei tainnut vaan se oli 10:55. Joo. 10:55 oli kello ja tota, eihän siinä. Ei enää livettänyt ja hyvin toimi penkin lämmitin kyllä. Liiankin hyvin. Mutta onneksi siinä on se kiinalainen euron maksanut dimmeri. Mä niitä kuustilaisin jossain vaiheessa kotiovelle ja siitä on kyllä aikaa. Näin tuli puhdas kattilakin. Ja tota niin, eihän siinä. Siinä mitään. Valoa en päässyt testaamaan, mutta mulla on, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, varmaan olette kuullut, niin sähköllä säädettävä lisäpitkä. Tai porolamppu. Sama mitä mä oon käyttänyt Ylikessussa ja Translapissa ja sitten siinä tyttökessussa oli samanlainen, mutta se meni sen pyörän mukana, mulla oli 2 niitä. Nyt ei ole 1 enää. Ennen kuin syvää jälkiruoka, niin mä käyn lisää puita saunaa. Oli hyvä ateria. Herralle kiitos tästäkin. Syöty sojariisipataa ja kaakaota ja sitten vielä vähän pannukakkua ja omenalörtsun puolikas päälle tai 1/4. Vatsa on kyllä aivan täys. Nyt muuta kuin odotellaan, että sauna lämpiää. On oma rauha täällä. Ihan niin kuin omalle mökille tulisi, kun on tullut oltua täällä aikaisemminkin. Onkohan tää 4. vai 5. vai 6. kerta. Siis yötä. On. Hyvä paikka. Viimeksi oli Riitteessä tuo vai? Oli se. Piti rikkoa jää, tehdä avantoa. Tai vettä. En tainnut. Vai kävinkö avannossakin? Kyllä se tuo muisti tekee enää. Ei muista. No niin, katsotaanpa sitten tämä toinen tupa. Tupa, kauppi ja siisteystarkastus. Mitäs tänne kuuluu? Täällä oli tässä hyviä sotilassänkyjä. Vaikka ja monta. Paistin pannut rivissä ja piisi oli tuolla. Tänne on tuotu näköjään kunnolla halkoja. Tai siis klapeja. 1000 on vaan otettu. Siis ottamatta. No niin, aina jotain sanomista löytyy. Muuten hyvin, puut on hyvin, mutta kyllähän nuo 1000 olisi pitänyt ottaa pois. Järjestyssäännöt löytyy tuolta, hiljaisuus 22, reikä. Siinä on tommosia sänkyjä. Siellä on kahvikupisto tullut, kuppeja, ei ole arabia varmaan. Katsotaan, mikä täällä on tämä kynttilätilanne.
Jaha, jonkun erämyssy jäänyt tänne. No. Joo. Tämmöisiä grillitappeja muuten tänne on tullut pari muutakin. Onko täältä yksi sänky viety pois? 1, 2, 3, 4. Ne on tulla toisessa huoneessa sitten. Katsotaanpas. Kertakäyttökäsineitä tuotu runsaasti tänne. No onpas. Hetkinen, onko tää ovi uusittu? Huomio! Ei ole täällä yhtään sänkyä. Nyt minusta tuntuu, että palleroja käyllät on edelleen tulla ikkunoiden välissä niin kuin kuuluu. Ikkuna on joku särkenyt tuosta vähän tuota jätesäkkiä. No tuohia on tuotu runsaasti. Hammasharja. Sotilaan varustuksehan kuuluu juomalasi hammasharja tahna. Katsotaan, onko täällä, jätetään nämä mun lyhdyt tähän toistaiseksi pöydälle. Hyvää joulua, joulupukkilyhty. Ruusukynttilä taas pyörähti tonne. Jaha, tää on kertakäyttö. No niin, ainahan talouspaperia tarvitaan. Kintaa siinä on, täällä on jotakin huukuitu haarukoita. Täällä on ollut joku sissipataljona harjoitus nähtävästi. Ei oikein nuo paistinpanut oikein niin kuin niillä paikoilla, mihin se kuuluu. Jotain myrkkyä, myrkkypullot pois pitäisi viedä täältä. Joo. Tikut on hujaa hajaan. Tässä on vähän niin kuin tupapalvelija. Päivystäjä! Tupapalvelija jättänyt vähän nämä hommat niin kuin miten sattuu. Nyt näyttäisi vähän siltä, että meillä siihen tuo yksi lasi vielä tuohon. Joo. Kirjuri jakkara pitää olla tuossa paikallaan, niin kuin missä kuuluu olla. Kyllä täältä on mun mielestä sänkyjä nyt vähän kadoksissa. 1, 2, 3, 4. Kun mun mielestä täällä on 6. Arabia astiaata ei ole tuossa nuo. Mutta täällä oli sitten tuota niin, Markohan puhui siitä, että täällä on tuota uusi testamentti, oikein isompi versio. Minun tuoma. No niin, Kapon kanssa käytiin, ei kun tää on 2020, Pitkäjärven iso autiotupa. Ole siunattu matkamies maa. Tämä on säilynyt täällä hyvin. Mikä se tämä on, joku Sidehärsun pakkaus siinä, mutta täällä on uusi testamentti ja psala, todellakin. Joo, oikein hyvä. Hyvä, että nämä on säilynyt täällä myös. Joo, tulitikkuja on reippaasti. Se on hyvä, niitä aina tarvii. Talouspaperi. Ja tota niin. Niin, jätetäänpäs tähän sitten. Sitten hyvää joulua, kynttilä tuo, jos jouluksi joku tulee tänne. Ja ruusukynttilä kanssa. Pannaan se tuohon vaikka noin. Se voi olla siinä. Mut lyhty pannaan tuohon pihalle ja pannaan siihen valkea. Iso on tää pirtin pöytä. Tämmönen tapaus. Joo. Eihän tässä. No niin. Täällä alkaa ole kohta löylyäkin. Mutta vadit oli vaan vähän vähissä. Kumma juttu, kun niitä vateja on täältä viety. Täällä oli varmaan 8, jos ei 10. Kokeillaanpas. Mites tuo kiuas sanoo tässä vaiheessa? Eikö vaan? Siitä se pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa lähtee tulemaan tuota löylyttässä. Joo. Ei mitään. Menee ihan huuruun taas tämä huurteen kamerakin. Kyllä, kyllä. Mulla on tuossa iso pyyhe, pieni pyyhe on tulla
pienellä majalla. Niin, ei se ole mikään mökki, se on oikeastaan maja. Lemmenjoillahan meillä on pieni maja ja iso maja. Ja tänne on joku jättänyt kyllä tuommoisenkin pyyhkiä, mutta mulla on parempi pyyhkiä. Sitten täällä on tuttuja tarrojakin, muuten on huurushyväksyntä annettu näköjään jossain vaiheessa tähän saunaan. Saunaan kuuluu din hyväksyntä, huure. No niin. Mennäänpä sitten valmistautua saunaan ja täällä tämä lyhty nyt sitten palaa. Niin en eksy tässä sitten tässä mökin ja saunan väliltä. Eikö sitä ihan hyvää näin? Ja se saa jäädä siihen sitten. Joo. Ja aamulla katsotaan sitten muuten kahvalämpäreiden sulaketta, kun taisin tulla kylmillä kahvoilla, musta tuntuu, että kun se on, kun ei jatkuvasti aja, käyttäjävirhe taas. No, tuliliivi kun lämmittää, penkki lämmittää, niin eihän sitä huomaakaan, että jos kahvat on kylmät. Ei, kyllähän mä huomasin ne heti lähtiessä, kun piti vaihtaa ne mun nahkasormikkaat toisenlaisia. Mikäs täällä on tilanne? Huomio! Ei muuta kuin puuta uuniin lisää ja lähdetäänpä saunaan. Pannaanpas lisää valoa tosta. Noniin, nythän tämä kelepaa. Eikös vaan? Onhan mulla täällä lisää valoa kyllä tarvittaessa. Ja tohon pannaan vielä tämäkin valo. Eihän täällä olekaan muuta kuin valoa. Eikös niin? Nyt alkaa näkemään. Tämä magneettikiinnitteinen tämä työvalo. Tämä on oikeastaan tämmöinen studiovalo. Joo. Tämähän on oikein mainio. Yövalo tai studiovalo, ihan kuinka vaan. Kelepaa.